Hans Christian Andersen, Sikopaimen. Oli kerran prinssi, jolla oli pienoinen valtakunta, kyllin suuri kuitenkin, jotta hän voisi mennä naimisiin. Hän halusi hartaasti saada vaimon ja pyysi puolisokseen keisarin tytärtä. Niin hän rohkeni tehdä siksi, että hänen nimensä tunnettiin kaikkialla. 100 prinsessat olisivat ilomielin vastanneet hänen kosintaansa myöntävästi. Mutta mitä teki keisarin tytär? Sen saamme pian nähdä. Prinssin isän haudalla kasvoi ruusupensas, tavattoman kaunis. Se kukki vain joka 5. vuosi, ja silloinkin siinä oli yksi ainoa ruusu. Mutta tavallinen ruusu se ei ollutkaan. Jokainen, joka tunsi sen ihanan tuoksun, unohti kaikki huolensa ja murheensa. Prinssillä oli myös satakieli, jonka laulussa soivat maailman kauneimmat ja herkimmät sävelet. Prinssi halusi antaa tulevalle morsiamelleen mahdollisimman arvokkaan lahjan. Hän sulki ruusun ja satakielen 2 hopearasiaan ja lähetti ne prinsessalle. Keisari määräsi tuomaan lahjat suureen saliin, jossa prinsessa ja hänen hovinaisensa parhaillaan pelasivat korttia. Prinsessa avasi rasian, näki ihanasti tuoksuvan ruusun ja taputti käsiään, sanoen kuitenkin, mieluummin olisin ottanut kissimirrin. Sitten hän poimi ruusun käteensä. Onpa se kaunis, hovinaiset huudahtivat. Suorastaan lumoava, keisari myönsi, mutta sormeillessaan ruusun terälehtiä prinsessa oli vähällä purskahtaa itkuun. Hyi sentään isä, hän huudahti, eihän se tekokukka olekaan, se on oikea ruusu. Vihaisena hän pudotti ruusun lattialle. Hyi, paheksuivat hovinaisetkin, ihan oikea ruusu. Sillä oikeat ruusut eivät heidän mielestään olleet minkään arvoisia. Niitähän kasvoi kaikkialla. Kukaan ei pannut merkille ruusun ainutlaatuista tuoksua. Kukaan ei poiminut sitä lattialta. Siinä se lojui, kunnes palvelija viskasi sen roskiin. Katsotaan nyt sentään, mitä toisessa rasiassa on, keisari ehdotti. Avattiin varoen toinenkin rasia, se, jonka sisällä oli satakieli. 2 aatelispoikaa lähetettiin hakemaan jalustaa, jolla oli kultavanne, ja toinen pojista asetti linnun sen varaan istumaan. Satakieli oli mitättömän näköinen, mutta lauloi niin verrattoman kauniisti, että kaikki ihastuivat. Hovinaiset kuuntelivat lumoutuneina, keisari painoi liikuttuneena kätensä rinnalleen, ja prinsessa istui nojatuolissaan hartaana ja vaiti. Superb, charmant, sanoivat hovinaiset, jotka aina yhtä ärsyttävästi lörpöttelivät ranskaksi. Sanat tarkoittivat, että laulu oli viehättävä ja lumoava. Satakielen ihana ääni kantautui linnan joka kolkkaan, ja kaikki saapuivat sitä kuulemaan, ylihovimestari ja ministerit, keisarin kamaripalvelija, jopa prinsessan kamarineitikin. Linnun laulu tuo elävästi mieleeni autuaasti edesmenneen keisarinnamme soittorasian, vanha ministeri sanoi. Sama sävy, sama sointi. Niin, myönsi keisari, ja muistellessaan rakasta vaimoaan, joka oli kuollut jo vuosia sitten, hän puhkesi itkuun kuin lapsi. Mutta prinsessa epäröi. Sehän laulaa kuin oikea lintu. Ei kai se vain ole elävä. Keisari tiedusteli asiaa läheteiltä, jotka olivat toimittaneet linnun ja ruusun linnaan. Oikea lintu se on, lähetit vahvistivat. Lentäkööt sitten tiehensä, prinsessa komensi, eikä suostunut millään ehdolla päästämään prinssiä puheilleen. Hovinaiset huudahtivat. Kuinka sivistymätöntä, lähettää nyt lahjaksi oikea ruusu ja elävä lintu. Palvelijoiden oli avattava ikkuna ja hätistettävä lintu ulos. Mutta prinssi ei ollutkaan Arkalasta kotoisin. Kasvot ruskeiksi värjättyinä, hattu syvällä päässään, hän kolkutti linnan portille. Keisari itse omassa korkeassa persoonassaan sattui avaamaan portin. Prinssi
otti hatun päästään ja sanoi, hyvää päivää, herra keisari, ettekö ottaisi minua palvelukseen? Jaa, keisari vastasi miettivästi. Enpä tiedä, käykö se päinsä. Monet muutkin ovat vailla palveluspaikkaa. Lupaan ajatella asiaa. Mutta odotahan. Mieleeni muistui, että tarvitsen sikopaimenta. Meillä näet on paljon sikoja. Prinssi nimitettiin keisarisikopaimeneksi. Asunnokseen hän sai mökkipahaseen sikalan lähettyviltä. Hän teki ahkerasti työtä ja iltaan mennessä hän sai valmiiksi padan, jonka ympärille oli kiinnitetty kulkusia. Aina kun pata kiehui, kulkuset kilisivät. Ah, se rakas Augustin, myöhäistä on. Padalla oli toinenkin, suorastaan nerokas ominaisuus. Se, joka työnsi sormensa padasta kohoavaan höyryyn, kykeni heti haistamaan, mitä ruokaa missäkin valmistettiin. Keisarillisen ylihoviräätelin keittiössä käristettiin makkaraa. Hovimestarin rouva paistoi peltopyytä, jonka hänen miehensä oli saanut saaliiksi edellisellä metsästysretkellään. Suutarin kattilassa kiehui perunoita, mutta koulumestarilla oli syntymäpäivä ja padassa käristyi kana. Ja kas vain, linnan jokapäiväiselle kerjäläiselle oli annettu lihakeittoa ja marjapuuroa jälkiruoaksi. Oikea ruusu ja elävä lintu eivät toki olleet mistään kotoisin, niin mainion padan rinnalla. Prinsessa hovinaisineen kulki sattumalta ohitse, ja kun hän kuuli sävelmän, hän ilahtuneena pysähtyi. Hän näet, osasi soittaa, ah se rakas Augustin. Muuta hän ei osannutkaan, ja senkin hän soitti yhdellä sormella. Tuon sävelmän minäkin osaan, hän sanoi. Onpa sivistynyt sikopaimen. Kysytäänpä, mitä hänen soittopelinsä maksaa. Ostaisin sen mielelläni. Muuan hovinaisista lähti tiedustelemaan asiaa, mutta pani ensin jalkaansa puukengät. Niin likaista sikalassa oli. Minkä verran patasi maksaa? Hovinainen kysyi nenänsä pidellen ja hyppeli alalta toiselle. 10 sukkoa prinsessalta, nuori sikopaimen vastasi. Hyvä luoja, hovinainen huudahti ja oli vähällä pyörtyä. Vähemmällä en sitä myy, niin erinomainen pata se on, sikopaimen vastasi. Hovinainen palasi prinsessan luokse. No, mitä hän vastasi, prinsessa kysyi. En voi ääneen sanoa, hovinainen epäröi. No, kuiskaa se sitten korvaani. Kuultuaan, mitä sikopaimen oli vastannut, prinsessa huudahti. Hävytöntä ja sopimatonta. Mutta juuri kun hän aikoi lähteä tiehensä, kulkuset kilisivät uudelleen. Ah, se rakas Augustin myöhäistä on. Käyhän kysymässä, eikö 10 suukkoa joltain hovineidoltani riittäisi. Kiitos kysymästä, sikopaimen vastasi. 10 suukkoa prinsessalta, vähemmällä en pataani myy. Ei sitten vitkastella enää, prinsessa sanoi. Asettukaa ympärilleni niin, ettei kukaan näe. Hovinaiset asettuivat hänen ympärilleen piiriin ja levittivät helmansa. Sikopaimen sai 10 suukkoa. Ja prinsessa padan. Mikä riemu syntyikään. Pata sai kiehua koko päivän ja kertoa, mitä kunkin kotona laitettiin ruuaksi. Olipa kyseessä kamariherra, suutari tai räätäli. Hovinaiset hyppivät ilosta ja taputtivat käsiään. Nyt saamme tietää, kuka syö uhukaisia ja kiisseliä, kuka puuroa ja kuka paistia. Miten mielenkiintoista. Niin, todellakin, vastasi ylihovimestarin rouva. Aivan, mutta pidetään tämä asia vain omana tietonamme. Olenhan sentään keisarin tytär. Se on itsestään selvää, vakuuttivat kaikki. Sikopaimen, joka oli prinssi, vaikka kukaan ei sitä tiennyt, ei tuhlannut aikaansa turhuuteen. Hän laati soittopelin, joka osasi luritella kaiken maailman valssit ja hyppelyt. Prinsessa sattui kulkemaan ohitse ja huudahti. Ihanaa, kauniimpaa musiikkia en ole koskaan kuullut. Lähimmälle hovinaiselleen hän sanoi,
Käyppä kysymässä, mitä soittopeli maksaa, mutta enää en suutele häntä. Hovinainen palasi kertomaan. Hintana on 100 suukkoa prinsessalta. Hän on kaistapäinen, prinsessa sanoi ja jatkoi matkaansa. Mutta hetken kuluttua hän pysähtyi. Velvollisuuteni on edistää taidetta, hän tuumi. Olenhan sentään keisarin tytär. Sano hänelle, että suutelen häntä vielä 10 kertaa. Loput suukot hän saa hovineidoiltani. Ei käy päinsä, hovinaiset kauhistuivat. Lorua, prinsessa vastasi. Jos minä voin suudella häntä, voitte tekin. Pitäkää mielessänne, että minä sentään maksan teille palkan. Vastahakoisina hovinaiset menivät sikopaimenen luokse. 100 suukkoa prinsessalta, hän toisti. Muu ei tule kuuloonkaan. Prinsessa sanoi hovinaisilleen. Asettukaa suojaksi ympärilleni. Hovinaiset tottelivat ja sikopaimen alkoi suudella prinsessaa. Keisari tuli parvekkeelle ihmettelemään. Mitä kummaa sikallan luona metelöidään? Hän hieraisi silmiään ja asetti lasit nenälleen. Hovinaisethan siellä meluavat. Paras mennä katsomaan. Keisari kulki nopeasti, mutta hiipi paikan päälle niin hiljaisin askelin, etteivät hovinaiset häntä huomanneet. Heillä näet oli täysi työ suukkojen laskemisessa. Keisari näki prinsessan sikopaimenta suutelemassa. Mitä ihmettä? Keisari kysyi ja läimäytti prinsessaa tohvelilla päähän, juuri kun vuorossa oli 68. suukko. Painukaa tiehenne, hän huusi vihaisena ja karkotti keisarikunnastaan sekä sikopaimenen että prinsessan. Alkoi sataa, virtanaan. Prinsessa itki, mutta sikopaimen vain laski leikkiä. Voi minua raukkaa, prinsessa sanoi. Olisinpa sittenkin ottanut prinssin. Miten onneton olenkaan? Sikopaimen meni puun taakse piiloon. Pyyhki ruskean värin kasvoistaan, riisui kehnot vaatteensa ja pukeutui jälleen prinssiksi. Niin komea hän oli, että prinsessa suorastaan niiasi, mutta prinssi sanoi, kadun, että kosin sinua, et ollut sen arvoinen, halveksit ruusua ja satakieltä, mutta suutelit sikopaimenta soittopelin vuoksi, siksi sait mitä halusitkin. Prinssi palasi kuningaskuntaansa, mutta prinsessa jäi laulamaan, se rakas Augustin, myöhäistä on. Sen pituinen se.